bears! Kolme. Siinä istuu keskellä tietä, en kestä. Oh no! En kestä. Hi! Oi että! Mitä sepäjä! Siinä on iso karhu ja kaksi pienempää, eikö se? Maisi! Ui! Hmm, that's my car. Ooh. Hi. Hello. Oi. You are kind of close, aren't you? Hi. Hienoa olet! You can see from the video, eh? Isn't from that.